Ei kiitos. No miksei? Etkä sen se hellustakin enää ryppää. Ehkäpä, mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Kaikki huolet ja murheet pois. Mulla on ainakin pelkkiä iloja, kun ei tullut kuulaa kalloa. Tosi hauskaa. Aha, vain. Sä oot siis kertonut tollekin. Vapautta. Ainakin meidän osalta. Hei! Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! No maistetaan mitä myrkkyä tää oikein on. Noora, älä sinä kuule tyttö puhu asioista, josta et mitään tiedä. Se vielä kipeä. No konjakkihan tekee persuksiin. Justiin hyvä, ja kun laitetaan vähän taskajaa ja maitoa sekaan, niin kyllä pöpöt lähtee. No niin, mutta kun Nooralla on se... Sitkeä flunssa. Aivan. No mä oon ainakin Fajan kanssa ihan samaa mieltä, että konjakki on siinä just oikea lääke. Enkä mä herättänyt? Ei. Sainpa hyvän tekosyyn tulla ottaa vähän. 5 tonnia! Miten sä otat sen? Ei kiitos. Kulta, sä näytät niin kauniilta. Älä nyt turhaan stressaa. Julialla ei ole varmaan mitään. Kaupan seinä. Sä et siis kertonutkaan. Tekopyhä paska. No en kertonut. Tai mitä ihmeen salattavaa siinä voi olla? No vaikka mä kaupalla tänään kuulin semmoista, mitä mun ehkä ei olisi pitänyt kuulla. Mitä pahaa jossain antibioottikuurissa voi olla? No kun ei ole mitään antibioottikuuria. Mitä? Eikö se lääkäri sulle sellaista kirjoittanut? No kun ei ole mitään lääkäriäkään. Mä en uskaltanut mennä sinne. Seppo. Yrittää se pitäisi. Ihan turhaa. Mulla on koko ajan ihan hirveä paha olo. Tää ei voi oikeasti olla mitään pelkkää vilustumista. Mua pelottaa kuulla, että mikä mulla todellisuudessa on. Oi Kulta, rakas, sun pitää pyytää Ossilta parempi tuoli. Ja sun olo helpottuu. Ties miten huonoon kuntoon sä vielä meet, jos... Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta.